7. lähtö on 15.65 kohde, Totonelosen toinen kohde ja päivän duon avaus. Tamma lähtö, ryhmä ja lämmiverisille tammoille 2100 metriä pois numero 8, Holiday Sund. Lopsu toto 65 MS pelet 5 avdeling, toto pyörä Sandrauk, Dagens duo första, stuuloppet, strykke numero 8, Holiday Sund. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 2 Arctic Film Star on kärkeen, 1 Helmatset seuraamaan johtavaa 5 Ainurhos toisen radan letkan vetäjäksi. Mennään ensimmäistä kaaretta, toiseen ulos 3 Geisha Raa. Kärkipaikalla jatkaa 2 Arctic Film Star, kolmannella on puolestaan 4 Mr. Sunny. 6 One Hour Photo on myös kolmannella toisena, kun kaadutaan takasuoralle 4 Mr. Sunny hakemaan paikkaa johtava rinnalta ja pääsee sinne. 2 Arctic Film Star edelleen johtopaikalla. Ja kärki 2, kun avauspuolikkaaksi kellotetaan 13,5. 7. lähtö 15.65 kohde on 1,5 kerrosta matkaa maaliin ja 6 One Hour Photo pakittaa kolmannelta radalta porukan hännille. Johtavan takana jatkaa suosikki 1 Helmut Zett, 1400 metriä matkaa maaliin, 9 Naomi Whip on kolmas sisällä, toisessa ulkona 5 Ainur Hosso, kolmas ulkona 3 Geisha Raa, se on nelos suosikki, 4 ulkona 10 Global Resource, ollaan kaartumassa etusuoralle. 11 Out of Ordinary on 4 sisällä, 5 sisällä 12 Jailhouse Riot, etusuoraan tullaan. Ja rintarinnan kärki kaksikko ja sille 1000 metrin väliajaksi saadaan 16.5.19 toinen puolikas. Ja nyt hehkuttaa käririnnalla 3.7 Livy Import. Ja kärki troikka viimeiselle kierrokselle 2 Arctic Film Star 4 Mr. Sunny 7 Livy Import rintarinnan. Tallikaadetta mennään 8.5 metriä matkaa maaliin. 1 Helmut Zett seuraa johtavaa, 3 sisällä 9 Naomi Beppe, 4 sisällä 11 Out of Ordinary. Sieltä nyt viimeisestä ulkoa 10 Global Resource puolestaan kolmannen kiertoon. Toisille on päässyt nostamaan myös 12 Jailhouse Riot. Mennään viimeistä kertaa takasuoraan 2 Arctic Film Star 4 Mr. Sunny rintarinnan ja tälle 2.3.5 14.0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille. Kolmatta jatkaa 7 Livy Import. Toisessa ulkona pussissa 5 Ainur Hosso. Se odottelee Kiri tilaa, kun on 400 metriä matkaa maaliin. 1 Helmut Zett on myöskin johtavan takana pussissa. Kolmas sisällä 9 Naomi Whip. Kaukaa takaa yrittäjä, 4.10 Global Resource, 300 metriä matkaa maaliin ja 2 Arctic Film Star on johtanut juoksun jokaista metriä. Sen takana 1 Helmut Zett vailla kiritilaa, sillä 4 Mr. Sunny kestää toisella, 5 Ainur Hosso toisesta ulkoa kiriin. Loppusuoraan tullaan ja 2 Arctic Film Star on kärjessä, 1 Helmut Zett on aivan sen kannoilla, ei kuitenkaan kiriväylillä, ulkoa 5 Ainur Hosso ja aivan ulkoa tykittää 12 Jailhouse Riot, se kiri kolmanneksi, kakkoseksi 1 Helmut Zett ja ykköseksi pitää 2 Arctic Film Star. Viimeiset 500 metriä 15.0, siis 500 metriä 15.0. Seuraavan lähdön 8 esittelyyn 8 minuuttia. Otta minuuttia Tille Filerin lopuotta. Lähdön 7. Tammalähdön voittajaksi vahvistetaan numero 2 Arctic Film Star, 15.5 voittotulos. Mä tuin kylmästä lämpimään, aion tulla vielä sun lempimään. Ja mä
Näinhän se meni, niin kuin Pekka etukäteen kertoi, että kivempi se oli ajella sitä keulasta kuin kenenkään perästä. Kuvaile kiihdytystä. No joo, kyllä kova piti lähteä. Tämä on tosi nopea tuosta eka askelilta, että kyllä se oli meidän etu tänään siinä, että tämä pystyi lähteä niin kova. Entä sen jälkeen, kuinka paljon tuntui, että siihen ratkesi? No joo, totta kai se sitten eläistäpä helppo sanoa, että siihen se ratkesi, mutta kuitenkin sai ihan hyvin rauhoitettua vauhtia, että pari kertaa joutui purtaa välillä, niin pikkusen jäi painaa, mutta hyvin kuitenkin hevonen tuli ihan loppuun asti. Mikä mahtaa olla Arctic Filmstarin kunto juuri nyt tässä talven kynnyksellä verrattuna parhaimpaansa? No kyllä se mun mielestä on nyt ihan hyvässä kunnossa, että ei siinä mitään, mutta nuo ikäkausilähdöt on ollut aika kovia, että ei ole niissä ihan riittänyt. Nyt riitti komeasti, onnittelut. Kiitos. Esittelyyn 5 minuuttia, Defileringom Femminuter. Lähdön 7, Tammalähdön voittaja on numero 2, Arctic Film Star. Star Racing Oy Vihdistä on kasvattanut ja omistaa, ja Pekka Korpi ohjasti voiton ja valmentaa. 15-5 voittotulos, oikein lämpimät onnittelut. Ja voittajaa seremonia paikalla onnittelemassa Analyze Solution Finland. Vahvistetaan lähdön 7 tulojärjestys. Se on 2-1-12. 2-12 ordningsföljden i mål. Ja toto tulos lähdöstä 7. Voittaja kerroin 14-90. Sijakertoimet 3-60, 2-69 ja 3-25. Kaksarikerroin 18-73. Lähdönvaihto 25 803 euroa ja 50 senttiä. Esittelyyn 3 minuuttia. Defileringom 3 minuutter. Ja tietoja Toto 65:sta, 5. kohteen voittaja Arctic Film Star oli lähdön viidenneksi pelatuin ja peliprosentit olivat 80. Ja rivin arvo ennen päätöskohdetta 184 euroa 50 senttiä. Ja Toto nelosen puolella Arctic Film Starin peliprosentit, ne olivat 8,56 ja Toto nelosessa rivin arvo kahden kohteen jälkeen 21 euroa 70 senttiä. Esittelyyn 2 minuuttia, Defileringom 2 minuutter. Toto-resultaat Lop, Sju, Winnerods, Fjorton, Nitti, Spel på plats 360, 269 och 325, Tvilling, 1873.
esittelyyn 1 minuutti, De Vlieringham en minuut. Tulokset lähdöstä 7, voittaja 2, Arctic Film Star, 15-5. Toinen 1, Thelma Z, 15-7. Kolmas 12, Jailhouse Riot, 15-7. Neljäs 5, Ainur Hoss, 15-8. Viides 11, Out of Ordinary, 15-8. Kuudes 4, Mistress Annie, 15-9. 7.3. Geisha Ra, 15-9. 8.9. Naomi Bibb, 16-0. 9.6. One Hour Photo, 16-8. 10.7. Libby Import, 17-2. Ja 11.10. Global Resource, 17-3. Ja sitten esittelyyn lähtö 8. Esittelyyn saapuu lähtö 8, iso kenkä lähtö. Toto 65 päätöskohde, Toto 43 ja päivän duon päätös. Se on ryhmä ajo lämminverisille 2100 metriä. Poissa lähdöstä on numero 6, Minos Wang. Lop otta, Toto 65 sista avdelning, Toto 4 tredje avdelning och dagens duo 2. Strycken nummer 6, Minos Wang. Lähtöön aikaa 5 minuuttia, startoma 5 minuuttia. Totopelien SM-turnaus tulee taas. Totopelien kurut ja keltanokat kohtaavat 11 karsintaturnauksessa raviradoilla ympäri Suomen. Parhaat pääsevät joulukuussa Teivossa käytävään finaaliin. Vermon karsintaturnaukset järjestetään keskiviikkoina 4. ja 25. marraskuuta. Ilmoittautuminen käynnistyy huomenna 1. lokakuuta osoitteessa toto.fi/totoSM. Ilmoittaudu ajoissa ja tule mukaan.